Terve! Tämä on Pihdin retropelivideot ja tänään tarkoituksena on asentaa tähän 2011 vuoden Yaarikseen tuohon alkuperäisen Mankan tilalle tämä Alppinen vanha hyväksi koettu Mankka. Ja mä oon hankkinut tähän tarkoitusta varten sopivat palikat. Täältä pitäisi löytymään oikeat osat täältä pahvisesta laatikosta. Ainakin on hyvin pakattu. Pojat on Tampereella tehnyt hienoa työtä. Siinä on hansikas lokero, joka on yleismallin yksi diinin korkeuksinen. Ja sitten täällä pitäisi olla uusi keskikonsoli tähän autoon tuossa noin. Kyllä, oikean näköistä tavaraa täällä ja täällä on myöskin adapterijohto sitten, joka sopii tähän Yaarikseen. Muuttaa sen diniksi ja sitten täällä on nämä sivupulikat, jotka kuuluu asiaan. Ja sitten täällä näyttää olevan vielä Universal Patch Lead, eli Key 2, Key 1. Nämä selviää sitten aikanaan, mitä nämä ovat. Mutta tämä on tosiaan XP90 mallin Yaris ja siihen on tarkoitus sitten asentaa tämä Mankka paikalleen. Yleensähän suositellaan, että kun autoradioita asennellaan, että otetaan irti auton pluskaapeli, että virtoja ei ole, mutta tässä kun suurin osa liitoksista tehdään joka tapauksessa käyttäen näitä liittimiä, niin mä en näe suurta syytä siihen, ja itse asiassa tuossa Avensiksen ohjekirjassakin sanotaan näin, että akun kaapelia ei saisi irroittaa, joten en sitten irroita sitä. Ja aloitetaan tästä paneelin purkamisesta, eli mä otan täältä napakan otteen tuosta ja sitten silleen nätin varovasti nypin nämä osaset tästä irti. Noin, siitä lähtee. Ja sitten täällä on liittimellä tämä, niin tuossa liittimessä on tämmönen tinni, niin se lähtee siitä irti näin. Sitä ei voi silloin vahingossa kytkeä väärin. Ja sitten otetaan tämä itse katkaisija irti tästä muovinpalasta. Tämä pitää muistaa kuitenkin laittaa talteen. Jaha, täällä on 4.4.2011 päiväys täällä, eli tämä rupeaa kohta puolin olemaan vanha osa. Ja tämä on Toyotan alkuperäiseen radioon kuuluvia osia. Ja tämän kanssa pitää tosiaan siis sitten olla tarkkana, että ei riko turhan päiten näitä osia tästä, koska nämä on myöhemmin voitava palauttaa takaisin. Sama toimenpide tehdään tälle vasemman puolen palalle. Täältä näin otetaan piuha irti, näin. Ja sitten painetaan tinnejä tuosta, jolloin silloin tuo katkaisija lähtee irti tuosta. Näin, jolloin silloin sitten saadaan nämä muoviosat tästä kauniisti irroitettua ehjinä. Laitetaan nyt tilapäisesti ne tuohon. Ja sitten seuraavaksi tässä on tämä keskiö, tai nämä osat on tässä näin. Ilmeisesti tässä nämä on 3D-tulostettuja osia ja näihin pitää näköjään ottaa nuo punaiset pidakkeet tuosta. Mutta nyt ennen kuin mä ryhdyn enempää irrottelemaan, niin varmistetaan, että nämä osat sopivat tänne. Kyllä ne sopivat oikeinkin hyvin. Nähtävästi siihen pitää nuo osat laittaa sitten tuosta vanhoista pulikoista. Ja tässä sitten tämä toinen puoli samalla tavalla. Ja näihin paikkoihin, mitkä tässä on, pannaan nuo alkuperäiset katkaisimet paikalleen. Eli tänne puolelle tulee tuo hätävilkun katkaisija. Sen pitäisi tähän sopia ihan suoraan näin. Kyllä. Ja sitten täällä näin pitää tarkistaa, että ne samat tinteroiset on siellä tullut perille asti läpi, jolloin silloin se laite pysyy paikallaan. Ja samalla tavalla täällä toisella puolella laitetaan tämä
merkkivalopaneeli. Tässä se on itse asiassa, tällä paneelilla on tarkoitus se, että tässä ilmoitetaan sitten se, että onko täällä airbagit päällä vai tämmöiset, mitkä osat siellä on. Sitten tässä tilanteessa kannattaa no niin, siellä näyttääkin olevan sitten täällä näin on ruuvit, jotka näyttävät olevan ne, jotka irroittavat sitten tämän radion. Minulla miten sattukin sopivasti olemaan tässä tämä hyvän mittaisella terällä varustettu porakone, niin sillä on hyvä irroittaa tämä alkuperäinen rauta tuosta, tai radio tuosta seinuksista tuosta. Tässä näköjään se on jotakin ihme ruuveja, täällä ei tiedä mitä nämä on, mutta tässä näyttää olevan niitä. Ja olen tosiaan ensimmäistä kertaa tähän automalliin tekemässä, että on tullut muihin autoihin laitettua radioita, ja itse asiassa tämäkin on lähtenyt tämä radio minun vanhasta autostani irti. Jaa, täällä tuntuu olevan iskukin päällä. No. Ja varovasti tuodaan tuo, ettei pudoteta sitä. Laitetaan ruuvi talteen. Sama tälle toiselle puolelle. Näin. Ja tämän jälkeen tämän pitäisi tästä ainakin. Luultavasti täällä on sitten jostain tämä vielä kiinni. Hetkonen. Sen pitäisi tästä kyllä. Irrota jollakin lailla. Tämä ei tietenkään ole alun perin tarkoitettu, että täältä kukaan irroittaisi, mutta nyt se kuitenkin on pakko irroittaa, koska minä aion korvata tämän radion tästä. Yleensä näissä on jotain tinnejä täällä. Tuolla on toiset ruuvit. Otetaanpas nekin irti. Ja varovasti, että se ei putoa tuo ruuvi tuon auton syvyyksiin, koska se ei ole välttämättä oikein hyvä asia. Näin. Kokeillaanpas nytten. Todennäköisesti täältä löytyy ne ruuvit, kun niitä vähän etsii. Niin. Mutta täällä voi olla vielä jotain tinnejä jossain. Tuolla ei ole. Että yleensä, kyllä se alkaa pikkuhiljaa näköjään myöten antaa. Noin, ja tuolta noin, ja sitten varovasti tuosta nostaa tämä irti. Noin. Siellä näköjään otti vähän damagea tuo, mutta se nyt ei tämän ikäiseltä autolta ole sinänsä mitään uutta. Ja kappas vain, täällähän on meille kaikille tutut liittimet löytyy täältä. Ja tästä näin sitten vain otetaan nämä piuhanpäät irti. Elikkä tämä lähti sillä tavalla kuin minä ajattelinkin sen lähtevän tästä. Tuosta pitää ottaa varovasti tuo. Tämä on antennin johdon liitin. Noin. Noin. Tämä mankka on ihan selvästi tarkoitettu. Se on siinä. Nämä suuttimet
napsastaan tuonne uuteen koteloon kiinni. Elikkä näin, ja sitten tuolta ne lähtee tästä ihan tinneillä, koska näitä ei ole tarkoitus tässä särkeä, ne pitää ottaa varovasti irti. Eli kuten kuvasta näkyy, niin noin ja näin. Elikkä siinä on sitten tämä suutinosa, mikä tarvitaan. Se pannaan tuonne uuteen. Tässä on sen auton varsinainen radio-osa, eli tässä ei ole, täällä on antenniliittimet, löytyy täältä. Ja sitten tuolla näyttää olevan nuo muutkin liitännät, mitkä täällä autosta löytyy. Täällä sitten näkeensä on CD-vaihtajien ja tämmösten johtoja täällä perällä. Ja nyt sitten seuraavaksi mä tietysti katson, että olisiko tämän, minkälainen viritelmä tämä oikein on. No ainakaan nuo Avensiksen orkkisjohdot eivät näytä tähän sopivan. Plus että sitten pitää keksiä johonkin vielä paikka tälle mikrofonille. Täällä löytyy myöskin rem- ja mic-liittimet, eli täällä on nämä. Ja tämä radio suunnilleen samaa ikäluokkaa kuin tämä autokin on, ehkä vuotta nuorempi. Mutta kuten tavanomaista Toyotalla on käytössään omat liittimensä, joten se ei sinällään ole mitään uutta. Otetaan tästä nämä adapteripiuhat irti. Täällä toisessa päässä on standardi DINit ja toisessa päässä sitten Avensikseen käyvät liittimet. Mutta ne nyt ovat sitten nimenomaan niitä Avensiksen liittimiä. Hetkonen, todennäköisesti se muuten ei sovi edes tähän. Näyttäisi kyllä, että voisi sopiakin, mutta katsotaan. Ja tuo yksi kaapelinpää tuolla on sitten CD-vaihtajan ohjain. Eli katsotaanpas, minkälainen piuhanpää täältä sitten löytyy. Ainakin tässä väitetään näin, että se olisi nimenomaisesti tämä joo. Näin. Ja täällä on joo. Eli tässä lukee ainakin, että se on sen pitäisi olla tähän sopiva. Ja täällä on myöskin sitten tämä joo. Elikkä nämä dinit sopivat tietenkin. Pannaan toinen tuohon ja toinen tuohon. Noin. Sitten kytketään. Tämä on tuohon piuhaan. Noin. Kytkeytyy kaiuttimet. Noin. Sitten tähän pitäisi sopiman aika hyvin tuo virtaliitin. Ja sitten, sitäpä sen tiedä mikä tämä viimeinen johto tässä on, mutta pannaanpas sekin kiinni. Noin. Tämä on vanhemman mallin Avensiksen piuhanpää on tuollainen. Ja sitten tässä on taas tämä Indus Wandin Universal Spocket, eli tämä kun tämä on kahden dinin laitos. Ja sitten tässä on tämä hopean sävyinen tämä uusi kehys, joka tuohon sitten laitetaan paikalleen.
Ja laitetaan näyn vuoksi tämäkin sinne. Kun en tiedä mikä tuo on, niin laitetaan sitten noin. Tässä näyttää olevan sitten Toyotan omaa mallia oleva antenniliitin. Joten meidän täytyy sitten sen kanssa elää. Ja joo. Olikohan täällä mukana täällä pakkauksessa sellaista adapteria, millä sen saa. Eipä. Ei kun hetkonen, täällä näin. Joo. Tämä kuitenkin tuli tässä pakkauksessa mukana, niin katsotaan miltä tämä näyttää. Mitä täällä on oikein? No niin. Mitäs täällä onkaan? Tuommoinen. Hetkonen. Taidanpas tietää mitä nämä on. Ja tämä tulee tuohon. Mikkiliittimeen mitä ilmeisimmin. Jos täällä on nimittäin mikrofoni, niin sen saa tällä nyt sitten niin kuin toimimaan. Vielä puuttuu antenniadapteri, mutta se pitänee näköjään hankkia myöhemmin. Katsotaanpa sitten. Saa toistaiseksi olla irti. Katsotaan miten ne menee tämä radio tähän. Ainakin se näyttää heräävän. Pistetään virrat päälle. Katsotaan miten tuo reagoi. Radiosta nyt ei kuulu mitään, mutta sille asialle me nyt emme juuri voi tässä mitään. Se ei nimittäin vastaanota niin kauan kuin mulla on tuolla tuo väärä liitin, mutta asia on onneksi myöhemmin korjattavissa. Tiedämme asian. Elikkä siellä on tämä Toyotan oma alkuperäinen liitin paikallaan. Ja nyt pitää sitten vielä irrottaa nuo. Katsotaanpas. Irrotetaan tuosta nuo vanhat raudat pois tuosta radiosta. Niin. Ja tässä radiossa näyttää suoraan olevan oikeassa kohtaa olevat reijät, joten ainoa toimenpide mikä tässä sitten tarvitaan on tuo asioiden laittaminen oikeaan paikkaan. Noin.
Noin. Ja nyt sitten seuraavaksi sitten otetaan nämä asennusraudat tästä irti. Ja myöskin tästä otan tuosta vähän lyhyemmäksi tuo porantera, koska se ei tarvitse olla näin pitkä. Yllättäen väärä koko. Se on aina sitten, kun näitten kanssa takkuaa, niin on hyvä olla tuollainen miljoonan palan pää, että sen saa sitten jähä. No vähän ovatkin sitten lujassa, mutta johan ovat kiinni. Nähtävästi ne pitää ottaa oikein hylsyavaimella irti. Ellei ne tällä sitten lähde, niin otetaan sitten hylsärillä. Joo. Hylsyavain pitää hakea. No, 8 millinen tuo näkyy olevan, niin haetaan sellainen. Sellainen avain tuolta autosta. Jos mietit, että mistä autosta, niin mulla tuolla Hiasessa sattuu olemaan oikeinkin sopiva työkalu tähän tarkoitukseen. Joo, tällä sopii, tämä sopii. Toyotan pojat olleet huolellisia, mutta näinhän näissä Kaisen koneissa on aina. Ne on huolellista väkeä. Joo, on tosiaan Toyotan pojat tehnyt huolellista touhua tuon suhteen. Nyt mä lähtee, kun sitten ottaa käsin nämä auki, niin nämä lähtee nämä raudat tästä ihan nätisti irti. Näin, ja sama toimenpide toiselle puolelle. Noin. Ja tässä näyttää olevan 8 milliset pultit suoraan, joten se sopii suoraan tämän auton
osiin tuonne. Ja tässä on ihan pätevä radio sitten palautettavaksi autoon. Noin. Noin. Ja sitten tähän näin. Niin joo, Toyota on käyttänyt standardia tässäkin. Eli tämä sopii ihan suoraan. Kauniisti suoraan oviin reikiinsä niin kuin se olisi valmistettu tähän. Näin. Noin. Sama toiselle puolelle. Nämä on niinku standardia nämä. Elikkä vaikka tämä on näköjään ollut alun perin Toyotalla ajatuksena, että tähän ei panna muut vaihtoehtoista radiota, niin siitä huolimatta tähän nyt sitten minä laitan moisen. Ja tosiaan tämmöisessä on hyvä aina huolehtia, että ne on kunnolla kiinni siellä. Noin. Eli sormikireyteen ei pidä jättää näitä, koska se sitten niillä on taipumuksena lähteä sitten räpättämään ja väpättämään irti, ja se ei ole välttämättä mikään kiva asia ollenkaan. Kun ne laittaa kunnolla kiinni, niin sitten ei tarvitse miettiä koko asiaa. Joo. Täällä näkyy olla jopa jonkinlaista ohjekirjaakin. Steering wheel control interface. Joo. Välttämättä nuo ratin nappulat eivät toimi, mutta en nyt näe suurta ongelmana kyseistä asiaa. Onpahan laitettu. Sitten laitetaan tuo hanskalokero siihen kanssa paikallensa. Se on DIN kokoinen, joten tähän yllättäen ei kytketä johtoja kiinni, koska tämä nyt ei sellaista edellytä. Noin. Ja jos oikein arvasin, niin sen pitäisi sopimaan tähän aivan huolettomasti. Kyllä, ja se pitäisi sitten laittaa niin kuin kyllä se niin kuin näin päin tuohon näyttäisi tulevan. Kyllä, ja tuohon sitten sopii tämä
8 millin pultti, kun sen puoliväkisin siihen vääntää, niin sen pitäisi mennä. Ellen sitten käytän noita itse porautuvia tästä. Niitähän minulla jäi sopivasti yli. Joskin, että tämä pitäisi melkein saada kyllä niin, että se olisi tuossa tasalla, jotta se olisi sitten niin kuin silleen sopivasti. Tuohon reikiin se kyllä sopii. Koska nimittäin tuon... Pysyisikö se kuulkaa tässä itseksensä? En mä kyllä usko, että se pysyy. Ei hetkonen, se on tuo kehys tuo noin, niin silloin tämä tuo tuohon noin. Ja sitten... Eli tässä te näette, että me joudun vähän miettimään aina välillä, kun mä näitä asentelen tänne paikalleen, että miten menee nämä tänne oikein laitaan. Ja sitten pitää tietysti katsoa vielä sekin, että onko tämä liian pitkä tuo. Hetkonen, tuolla on muuten tuolla tinnurat, niin se jää siihen ja sitten tuohon sopii nuo, niin sehän tulee niin kuin nenäpäähän tähän paikkaan. Meidän tuttu työkalumme taas jälleen on vauhdissa. Noin. Ja tämä tuttu tinnura löytyy myöskin täällä. Näin, ja se pannaan tuohon noin. Tuosta noin, ja sitten ei muuta kuin pyörimään vaan. Noin. Nyt tämä on assembloitu. Antennipiuha tässä nyt ei ole kiinni, mutta sen kanssa nyt sitten vain eletään. Eipä. Se pitää sitten vain korjata joku päivä tämä. Hetkonen. Kyllä, tämä pitäisi olemaan tässä. Tuo antennijohto nyt ei ole kytkettynä, mutta senkin kanssa eletään. Näin. Noin. Sitten hetkonen. Sanoi putkonen. Nuo ruuvit on muuten hyvä ajatus tuohon, mutta on tarkoitetaan auton koriruuveiksi. Korjataan virhe, kun voidaan se tehdä helposti. Tuo lienee parempi ruuvi tähän paikkaan kuitenkin. Noin. Kyllä mä tuon radion antennikin korjaan vielä joku päivä. Pitää vaan laittaa siihen sopiva adapteripala, koska haluan, että tämä on tarvittaessa reversoitavissa tämä muutos niin, että pannaan alkuperäinen radio tähän paikalleen tähän autoon. Noin. Sitten seuraavaksi, ennen kuin edetään yhtään eteenpäin, on pakko testata, että tuo meidän asennus periaatteessa toimii. Nimittäin se on tässä kohtaa hyvä kokeilla, että piuhat on oikein paikoillaan ja tuo auton tekniikka toimii oikein. Nimittäin jos siellä ei ole asiat kunnossa, niin se on tässä vaiheessa vielä helppo perua, koska mitään peruuttamatonta ei olla vielä suoritettu. Niin, on helppo kokeilla tässä kohtaa, mitä tapahtuu. Kunhan minä nyt vain löydän, että mihinkä minä laitoin auton avaimet. Jossakin ne nimittäin tässä ovat. Pudotinko minä nyt johonkin?
eivät toimi, mutta se ei sinällään ole mitään uutta. Niitten ei tässä asennuksessa tarvinnutkaan toimia. Noin, pannaanpas aksessori päälle. Se pitäisi... Jaha, se ei näkee. Anna virtaa tuonne. Testataanpas vähäsen. Äiti kypsä muodoiltansa niin kuin syksyn hiljaa. Kun äiti mua joskus halaa, tytär. Kuulostaa siltä, että toimii. Ja kyllä se aksessoriasennossakin näköjään antaa sitten virtaa tuolle radiolle. Näin tämän homman kuuluukin toimia. Ja sitten ruvetaan kasaamaan tuota laitteistoa. Olen tietoinen siitä tosiaan, että radion johto ei nyt tullut kytkettyä, mutta eiköhän Motonetti meille anna siihen sitten sopivan osan. Pannaanpas vähän tykympi tuo Mensselimpää tuohon, se on vähän niinku pieni. Ja sitten pannaan vähän pidempi varsi siihen, niin silloin saadaan nuo ruuvit tuolta sitten laitettua sinne paikoilleen. Missä se tässä oli? Tuossa. Ja tämähän tosiaan niin sitten kun se on valmis, niin se pitäisi olla kohtuullisen siistin näköinen. Alkuperäinen mankka oli toki kaunis, mutta siitä puuttui ominaisuuksia, mitkä minä toivon mankalle. Ja taas sen sitten tässä Alppinessa on. Ja kyllä mä tuon radionkin vielä tuohon toimimaan laitan. Se nyt ei vaan ole tällä hetkellä kytkettynä. Mutta niin kyllä se sinne saadaan. Noin. Noin. Juuri tämä on se, mitä pitää varoa, että ei putoa ruuveja mihinkään syvyyksiin. Ja nämä on usein sitten hyvin hankalia saada paikoilleen. Varsinkin jos on vähänkään väärä koko tämä pää, niin se ei sitten siinä pysy. Mä en ymmärrä, mikä siinä on pointtina, että näitä päitä pitää olla niin kiljoonaa eri tyyppiä. Mutta sillä mennään, mitä maailma on antanut. Noin. Ja sitten noin. Ja joo, tähän se tulee. Ja tähän pitää ottaa nuo
Tuosta vanhasta osiosta pitää ottaa nuo vaaleanpunaiset elefantit täältä matkaan myöskin. Koska niiden tehtävänä on tässä pitää tuo paremmin paikoillaan. Ne lähtee tuosta ihan hyvin. On vähän toki hankalat ottaa tuosta, mutta kyllä ne tarkoitettu on otettaviksi. Koska tuo taitaa olla aika sopeva oloten työkalut. Noin. Näin. Noin. Ja tämä alkuperäinen radio, se viedään hyvään talteen, koska se tullaan sitten tarvitsemaan siinä kohtaa, kun luovun tästä autosta aikanaan. Noin. Näin. Sopiskohan tuo hopeinen kehys tänne vielä? Noin. Sitten vielä viimeiset osat paikalleen. Ne pitää tietenkin nämäkin täältä ottaa talteen. Käytetään tuota samaa hyväksi havaittua metodia näittenkin kanssa.
Ja menikään. Noin. Noin. Ja sama toiselle puolelle. Noin. Sitten kun mä aikanaan kiinnitän sen antennipiuhan, niin samat toimenpiteet pitää tehdä, että se pitää tuo radio irrottaa tuolta. Vaan nyt kun sen on kerran tehnyt, niin sen tietää kuinka sen tekee. Noin. Noin. Se olisi nyt sitten niin kuin siinä. Eli nyt tuo toimii varmasti muuten tuo radio. Voidaan, että rattinapit ei toimi, se on tiedossa oleva asia, niiden ei tarvitsekaan toimia. Noin. Tuossa
Tossa vielä tuli kätevä lisälokerokin siihen, todennäköisesti asennan siihen radioamatöörilaitteen jossain kohtaa. Joka tapauksessa se on aivan loistava paikka pitää matkapuhelinta. Näin. Ei mitään, tämä tuli testattua. Kiitän katsojia. Ei muuta kuin odottelemaan seuraavaa videota.